Moi Tube, tänään nyt aloitetaan Soccer Psykin pelaamista, joten aloitetaan. Lenni laita ovikin. Tää lagii aina joskus niinku vähän. Niin kuin tää aina lagii. Aina kun mä teen videoita nää lagii, niin Growtopiassakin tää lagii aina joskus. Mut kuitenkin. Vähän vaikeampaa pelata kuin tää lagi. No niin, nyt tuli. Ei tämä ole jalkapalloa. Et mennään toisten niskaan ja hypitään. Jep. Sidää hiljaa siinä. Ole nyt sinä siinä sumiipassa. Mä oon tää partahen, mutta vihreä. Noniin. Mun ääni ei kuulu tuohon Viljami. Seuraavassa videossa Sumipaska saa puhua. Ja se tekee uuden videon. Mutta hänkin on tubettaja, mutta ei ole vielä videoita. Eikä kanavaakaan. Aika hassua. Älä nyt sinä hypi siitä päälle. Mä sanon tota äijää Marjoks. Mario. Meneekö? Mene. Yeah. Näin pelataan jalkapalloa. Next. Jaha. Noniin. Jep. Ei, et tee sitä. Ei, mä en hyväksy tätä. Se kävi siellä. Tää on nyt ihan... Kohta lopetetaan koko peli. Ja Sumipaska laita ovi kiinni. Ettei koirat tai ala räkyttää täällä. Noni. Ja. Mä oon täällä sylkuun. Miten se... Otetaan seuraava peli. Oho. Tehdään. Noniin. Aletaan pelaamaan tehdään. Mä saan 30... Huh. Mä saan 38 Roxydilla bunnimaskin. Mä saan pupumaan. Jee. Täällä on Roxydei tai VLI. Näistä kaikista on VLI ja Roxydei. Aika hauskaa, just mulla oli noin monta. Viljamiko tälleen? Lakkakin pelaa tätä peliä.
Mitä sä pelaat tossa? No, käy se noinkin. Läitkö? Älä irrota siltä nenää, herran jestas. Ei. Häh? Ei sovi. Mikä? Ei sekään. Toi on hyvä. Ei oo hyvä. Ota toi pois. Ei. Nyt tuli hyvä. Joo, tää. Aha. Häh? No. Hyi! En mä tota halua. Ja kyllä mä tiedän, mitä tässä pelissä pitää tehdä. Et näköjään tiedä. Mitä sä syöt? Tehdäänpä näin. Katsokaapa. Katsokaa tarkkaan, hyvät katsojat. Oho. Ja katsokaapa tätä. Mitä hitsiä? Arvasen toi bännää mut. Ja katsokaa tänne, jos se tulee nyt. Tadaa! Katsokaa, hyvät katsojat. Minkä millä ei oo varaa? Pupumaskiin. Ole hiljaa, sinä sumipaska. Mitä? Miten? Noniin. Joo. Sä oot vähän parempi kuin lakko. Jep. Täällä sumipaska puhuu vähän minulle, niin te katsojat ette kuule. Miten mä voin olla tässä näin huono? Katsokaapa. Se oli kuin vauva. Enää 2. Nyt on pakko. Up! Vielä. Tuo. Niin. Jee. Katsokaapa tätä. Niin. Ei tämä ihan kauhean pitkä jakso nyt ole. Mitä superkaloja nämäkin ovat. Että saa. Sumikas paska, kato.
Oi, Hey, hey, hey. aika hyvä. Lopetatko sitä videoa? Tosi hauskaa. Tää on tämmönen peli. Mitä sä kuulet siellä? Amppareita! Voi ei! Ja katsokaapa tätä. Selvä, eli heippa Tube, tämä oli tämmönen video, joten näe mitään. se on moikka!